Tässä MTV-uutiset live. Suomeen saapuu illalla reittilento Pohjois-Italian koronavirusalueelta. Bergamosta saapuvan Ryanairin lennon on määrä laskeutua Lappeenrannan lentokentälle 20 minuuttia yli 8. Bergamo kuuluu Lombardian alueeseen, jonka terveyden ja hyvinvoinnin laitos on määrittänyt epidemia-alueeksi. Lentokentällä on paikallisia hoitajia, paikalla hoitajia, jotka ottavat matkailijat vastaan. Nyt täytyy sanoa, että tilanteet muuttuu niin nopeasti, että meinataan olla vaikeuksissa pysyä perässä. Eli tänään Eksote on yhdessä sosiaali- ja terveysministeriön kanssa arvioinut uudelleen koronavirusriskiä Lappeenrannan lentoasemalla. Ja on tultu siihen tulokseen, että terveydenhuollon henkilökuntaa lentoasemalla ei tarvita. Ja yksityiskohtainen ohje on tarkoitus tehdä nyt tässä nopeasti, vielä vähän muuttaa sitä ja jakaa siellä lentokentällä kuitenkin. Ja kliinisistä asioista vastaa sitten infektioylilääkäri Pekka Suomalainen. Ja sillä lailla, kun sitten on pohdittu tällaisen eilisen tiedotteen jälkeen tätä lentokenttätilannetta, niin tämmöisenä kokonaisvaltaisena arviona, mitä on tehty kokonaistilanteesta ja muusta, siinä on hyvin monia näitä tällaisia piirteitä, joka on johtanut siihen kokonaisuuteen, niin katsoimme kuitenkin, että on viisainta noudattaa tätä tavallista Suomessa yleisesti ja kansallisesti annettua ohjetta, jossa sairastuneet henkilöt ottaa puhelimitse yhteyttä neuvontaan ja sen jälkeen suoritetaan tämä näytteen